koska kaikki ei kivaa aina välillä, niin voi kyllä kuolla. Tässä, katso, mä tein tämmösen taideteoksen. Tässä on selvä autojen... Hyvä, nyt tuli viesti. Selvä autojen ryhmäkokoontuminen. Ja ajattelin, että liitämme siihen neljännenkin ihmisen. Noni, pysy nyt, noni, pysy siinä. Kai, ei, no vähän paremmin. Noni, nyt. Nyt kyllä tuli K18 materiaalia, että pitää varmaan leikata tämän pois tästä. Tosiaan, hei, joo, mun piti aloittaa tämän tällä lailla. Noniin, siihen se tuli. Mitä helejä? Noniin. Jos te kuulee tuo, niin tuolla soi taustalla herätyskello. Niin, juu. Moi vaan kaikille. Täällä on Aaltolainen 13 G-modin parissa. Jälleen kerran. Joo. En mä tiedä. Hei, Maksus hoksasi muuten glitsin. Kattokas. Ensimmäinen. Hetkin. Ei. Mun pitää laittaa gravity. Kato. Nyt kyttää. Jee. Okei. Kokeillaanpa. No niin, joo, rauhoituu. Kamera, no niin, hyvä, kiitos. Eli minä toimin itse omana kameramiehenä, niin kuten näette. Hetki, niin mun piti tehdä näin. Eli tällainen supermieslento. hei, Antti. I do believe I can fly. I don't know, believe I can fly. Mitä? Ei tällä ole kuin pikkusen matkaa kerrallaan. No! Niin. Mä haalelin. Lol. Sova. Siinä. Isä varu, käysin. Kuitin, että mä tarvitsen semmoseen. I can fly.